Mukavaa torstai-iltapäivää meidänkin puolesta. Toimin Kymsotessa kouluterveydenhoitajana Lindgrenin Anniina nimeltään. Kouluna mulla on Kouvolassa yhtenäiskoulu, jossa on siis sekä ala- että yläkoulu. Ja tervetuloa myös minun puolesta. Minun nimi on Seija Niemi ja mä toimin Mansikkamäen koululla, joka on semmoinen yli 500 oppilaan ala-aste. Ja seuraavan puolen tunnin ajan esittelemme meidän Kymsoteen tehtyä Kouvolaan tämmöistä kouluterveydenhuollon MOVE-kansiota, mikä on siis lisänä tähän kouluilla olevaan jo MOVE-kansioon. Eli taas tämä tuttu kaavio, eli Kouvolan MOVE-toimintamalli. Ja siellä nyt on vähän tummennetulla näkyy nämä asiat, mitkä kouluterveydenhoitaja kohtaa tässä MOVE-mallissa. Eli sieltä ihan alusta, kun lähdetään, niin nämä koulutukset, mihin terveydenhoitajat osallistuu, niistä lisää suunnitteluun, myös MOVE-tiimiin osallistuminen ja näihin rasteihin. Ja sitten miten se tieto siirtyy meille ja nämä terveystarkastukset ja lähemmin sitten myöhemmin noista liikulähetteistä sekä miten sitä huoltajan tietoa sit voidaan lisätä. Ja sitten lopussa tietysti tämä, että miten näitä MOVE-tuloksia voidaan koululla niin kun ottaa käyttöön ja suunnitella. Lähdetään liikkeelle sitten ihan tästä MOVE-mittauksen suunnitteluvaiheesta ja ollaan pyritty nostamaan tähän esitykseen esille ne asiat, missä terveydenhoitaja on myös aktiivisesti mukana. Eli Kouvolassa terveydenhoitaja on mukana näissä koulun MOVE-tiimin toiminnassa, mikä lähtee liikkeelle jo siellä keväällä tämmöisen ensimmäisen tiimin suunnittelupalaverissa, josta myöskin jo ensimmäisessä esityksessä kuultiin. Ja koetaan, että terveydenhoitaja on ihan täysin niin kuin tasavertainen jäsen näissä niin kuin MOVE-tiimin toiminnassa siellä koululla. Toki kouluterveydenhuollon näkökulmasta, koska nämä laajat terveystarkastukset lähtee liikkeelle heti koulutyön alkaessa elokuussa, niin mietinnässä on myöskin se, että onko mahdollista nämä MOVE-mittaukset tehdä jo esimerkiksi nelosluokan tai seiskaluokan keväällä. Mutta tosiaan täällä suunnittelupalaverissa suunnitellaan se MOVE-mittauspäivä tai tunnit. Itse olen koululla, jossa käytetään tätä MOVE-mittauspäiväideaa, mikä sitten mahdollistaa sen, että pystyn siihen myös itse niin kuin helpommin osallistumaan. Ja lyödään tosiaan se aikataulu päivän suhteen kuntoon sekä sitten mitataan niiden mittauspisteiden vastuuhenkilöt. Ja tosiaan niin kuin oma rooli näissä MOVE-tiimissä suunnittelupalavereissa on se, että huomioitaisiin mahdollisimman hyvin se laajojen terveystarkastuksien aikataulut. Lisäksi Kouvolassa uusilla terveydenhoitajilla on se kerran vuodessa mahdollisuus osallistua kaupungin järjestämään MOVE-koulutukseen, mikä on siis yhdessä niin kuin opetustoimen kanssa. Lisäksi kouluterveydenhoitajissa meillä on nimetyt MOVE-vastaavat, jotka istuu tälläkin hetkellä tässä. Eli meillä Kouvolassa toimii kaksi, mikä on sitten me ollaan apuna sitten uusien terveydenhoitajien perehdytyksessä näihin MOVE-asioihin liittyen. Ja ajatuksena meillä on se, että terveydenhoitaja pyrkii osallistumaan siihen oman koulun MOVE-päivään sovittujen käytäntöjen mukaisesti. Eli voi olla tämän oma osuus, jota pitää. Itse olen ollut tässä liikkuvuusosiossa nyt useamman vuoden. Tai sitten työparina opettajalle, ohjaajalle jossakin muussa näissä MOVEn osioissa.
Ja tietysti ennen tätä MOVE-päivää niin tärkeää on tutustua myös itse näihin testipaikan sääntöihin ja ohjeisiin ja toki hyödyntää näissä sitten niitä valmiita materiaaleja, eli Opetushallituksen sivuja MOVEsta, tätä meidän tällä hetkellä, mitä esitellään teille, tätä kouluterveydenhuollon MOVE-kansiota sekä sitten myös sitä koulun omaa MOVE-kansiota. Ja mittausten jälkeen on sovittu, että alakoulun puolella opettaja tai sitten yläkoulun puolella luokanvalvoja toimittaa nämä luvan saaneet luokkaansa tulospaperit terveydenhoitajalle. No, mitä meillä sitten on niin kuin apuna tässä meidän työssä? Eli terveydenhoitajille on työvälineeksi tehty tämmöinen MOVE-kansio. Ja tässä ne, jotka näkee tässä esityksessä dia, niin siinä on näkymä tuosta sisällysluettelosta. Ja siellä, no mä voin lukea nämä, mitä siinä on, mutta että tämä kansio on koottu yhdessä kaikkien kouluterveydenhoitajien kanssa, eli me ollaan tehty ryhmätöitä, ja sitten ryhmätöistä me olemme Anniinan kanssa kooneet tämän kansion. Ja sen tarkoituksena on helpottaa uusia terveydenhoitajia ja meitä, jotka tehdään sitä käytännön työtä. Ja jokaisella terveydenhoitajalla on oma kansionsa. Ja sisällysluettelona siellä on, että siinä on se MOVE-tulosten kirjaamisesta potilasjärjestelmään. Sitten on ihan tämmöinen perehdytyssivu, kerrotaan, että mitä se MOVE tarkoittaa. Sitten siinä kansiossa on MOVE-liikkeet ja MOVE-palaute oppilaalle, eli se on työntekijän käyttöön. Ja MOVE-palaute huoltajalle, joka on työntekijän käyttöön. Ja sitten siellä on MOVE-liikuntavinkit jaettavaksi, eli ihan jaettavaa materiaalia. Kouvolan kaupungin Mikä lasta liikuttaa -esite. Ja sitten tämmöiset kuin MOVE-treeniesitteet, mitä kanssa tässä kohta näytetään. MOVE-nettisivulinkut löytyy kansiosta ja sitten Kouvolan oma liikun läheteohjeistus. No, terveydenhoitajahan on erittäin keskeisessä asemassa lapsen kanssa, kun hän tulee viidennen luokan laajaan terveystarkastukseen. Ainakin Kouvolassa on se malli, että terveydenhoitaja tapaa lapsen yleensä kahden kesken ja sitten on vielä lääkäri aika erikseen. Ja terveydenhuollon tavoitteena me nähdään se, että me vaikutettaisiin myönteisesti tähän oppilaan fyysiseen, psyykkiseen ja sosiaaliseen toimintakykyyn ja hyvinvointiin, koska liikunta on kuitenkin yksi tärkeä osa tätä kokonaisuutta. Ja tavallaan myös oppilaan ymmärrys sitä oman terveyden kannalta, kuinka tärkeä se liikunta siihen on. Sillä on iso merkitys. Ja sitten oppilasta ohjataan ihan sitä omaa liikuntaa ja toimintakykyä niin tämmöisillä konkreettisilla ohjeilla ja vinkeillä, mitä sitten mitä hänelle voidaan antaa. Ja kun keskustellaan oppilaan kanssa, niin on tosi tärkeää niin kun lähteä siitä omasta oppilaan omasta ajatuksesta, miten ne mittaukset sujuu ja mitkä oli hänen vahvuudet siinä mittauksessa. Ja niitä lähdetään korostamaan. Ja sitten kun keskustellaan näistä MOVE-mittauksista, niin sitten voidaan nostaa niitä alueita, että mitä olisi mahdollisia kehittämiskohteita, mutta myös siinäkin se, että lähdetään niin kun kannustamaan sitä oppilasta, eikä ole tarkoitus löytää niitä epäkohtia pelkästään, vaan kannustavalla ja motivoivalla haastattelulla ja keskustelulla. Ja sitten kun ollaan keskusteltu, niin sitten me kirjataan tulokset erillisen fraasiohjeiden mukaan. Meillä on tämmöinen ohjelma kuin Life Care, mutta nämä fraasit on vielä toistaiseksi työn alla. Ne on kyllä tehty, mutta niitä ei ole vielä ihan hyväksytty, mutta että ne on tulossa. Ja mitä materiaalia nyt tähän MOVE-kansioon on tehty hyödynnettäväksi, niin ne on ihan täältä Opetushallituksen sivuilta. Emme ole keksineet itse yhtään mitään, vaan ne on tosi hyvät materiaalit siellä meille. Ja me ollaan vaan koostettu ne ja sit laitettu sinne kansioon. Ja ajatuksena on, että terveystarkastuksessa, että jos oppilaalla on joku
hymynaama, ettei se ole niin iloinen, niin sitten voidaan oppilaan kanssa katsoa, että hei, mikäs tässä sun kohdalla nyt olikaan, että ylävartalo on kohotus, niin siinä voisi jotain ehkä tehdä enemmän. Sitten siirrytään, mitä tapahtuu siellä koululääkärin vastaanotolla. Eli ennen kuin tämä koululääkärin vastaanotto alkaa, niin koetaan, että on tärkeää, että terveydenhoitaja ja lääkäri tekee yhteistyötä ja sopii sen työn ja on etukäteen, jotta sitä käynnistä tulisi sitten niin kuin mahdollisimman mukavasti menevä, koska meillä Kouvolassa lääkärivastaanottoajat on siellä 1,5 tunnista 45 minuuttiin ja toki se on aika tiivis aika, niin työjako on hyvä tehdä etukäteen. Koululääkärin vastaanotolla on tärkeää eka oppilaan ja huoltajan kanssa kerrata tämä MOVE-mittauksen tarkoitus. Eli siihen, että pyritään myönteisesti vaikuttamaan siihen oppilaan fyysiseen, psyykkiseen ja sosiaaliseen toimintakykyyn ja hyvinvointiin. Ja toki jatketaan sitä keskustelua niistä vahvuuksista. Koululääkäriltä toiveena on se, että hän huomioisi jo se terveydenhoitajan kirjauksen, mitä hän on terveydenhoitaja on kirjannut omassa tarkastuksessaan, ja tässä koululääkärin tarkastuksessa jatkettaisiinkin enemmän sitä keskustelua siihen perheen tarpeisiin perustuen. Eli otettaisiin huomioon, että mitkä ne perheen tavat on ollut jo ehkä aikaisemmin liikkua, onko perheellä tiettyjä omia tottumuksia, sekä mikä on niin kuin mahdollisuus myöskin sillä perheellä niin kuin ottaa arkeen sitä liikuntaa. Et on tärkeää huomioida muun muassa taloudellinen tilanne. Ja tämän koululääkärin vastaanoton niin kuin loppupuolella MOVEen liittyen niin tehdään tarvittaessa jatkosuunnitelma. Se voi olla esimerkiksi jatkokäynti terveydenhoitajan luona tai fysioterapeutin lähete tai sitten mitä myöhemmässä vaiheessa kerrotaan enemmän, niin sitten tämmöinen liikun lähete. Tai sitten, jos ei tämmöistä virallista uutta käyntiä niin kun lähdetä suunnittelemaan, niin sovitaan vanhemman kanssa sitten jonkinlainen yhteinen tavoite, mitä sitten seurataan esimerkiksi sitten seuraavassa terveystarkastuksessa. Se voi olla esimerkiksi se, että koulumatkat pyritään kulkemaan mahdollisuuksien mukaan kävellen tai pyörällä, tai jokin muu tämmöinen vastaava yhteinen tavoite. Koululääkärin vastaanoton jälkeen lääkäri kirjaa myöskin tästä MOVEsta omat asiat erillisen fraasiohjeen mukaisesti, ja niin kuin Seija totesi, niin on tällä hetkellä vielä työn alla. Ja koululääkärin vastaanoton jälkeen niin MOVEn tulospaperi palautetaan sitten takaisin oppilaalle. Ja tähän koululääkärin niin kuin vastaanotolle ollaan pyritty tekemään sitten tähän MOVE-kansioon sitten enemmän sitä materiaalia myös niin kuin jaettavaksi. Eli käydään lävitse tässä nyt pienillä esimerkkeinä näitä materiaalia, mitä ollaan työstetty. Ja ensimmäisenä täällä on tämmöiset MOVE-liikkeet, eli ollaan tämmöinen kaksipuoleinen A4 laitettu sinne meidän MOVE-kansioon, missä siis käydään lävitse nämä liikkeet, mitä MOVEssa mitataan. Ja tätä voi hyödyntää siinä koululääkärin tarkastuksessa sitten, kun käydään keskustelua näistä MOVEn osa-alueista. Ja myös niin kuin vanhemmat tässä konkreettisesti myöskin voi nähdä, että mitä tällä 20 metrin viivajuoksulla nyt haettiin tai mitä kuului siinä etunojapunnerruksessa tehdä. Ja sitten myöskin työntekijän käyttöön on tämmöinen MOVE-palaute huoltajalle, jossa voidaan niin kuin avata niitä MOVE-tuloksia vielä huoltajalle tämmöisen kirjallisen materiaalin avulla. Ja tässä ollaan siis hyödynnetty niitä jo valmiina olevia
opetushallituksen tekemää niin kuin MOVE-materiaalia. Ja näissä materiaaleissa on nämä hymynaamat pyritty sitten avaamaan, että mitä niillä tarkoitetaan. Ja nämä materiaalithan ovat semmoisia, että ei ole tarkoitus, että näitä on välttämätöntä niin kuin kouluterveydenhoitajat käyttää, mutta on niin kuin semmoisena lisäkäteenä tarvittaessa, että näitä voi hyödyntää. Materiaaleista, niin Kouvolassahan on, mitä me voidaan käyttää, niin ihan omia juttuja, eli tämmöinen kuin mikä lasta liikuttaa, niin sieltä pääsee sitten huoltaja katsomaan nettisivujen kautta liikkuvakouvola.fi. Siellä on erilaisia harrastusmahdollisuuksia ja se on semmoinen tosi vanhemmille niin kuin tämmöinen, mitä voi kotona katsoa lapsen kanssa yhdessä. Ja mitä me sitten voidaan siinä terveystarkastuksen yhteydessä niin kuin antaa lapsille, niin nämä on myös koottu näistä opetushallituksen materiaalista. Ja nämä on tosi kivoja, nämä liikuntavinkit, koska siellä on ihan, mikä on kiva, että arkiliikunta, sitä voi hyödyntää joka paikassa. Että ei tarvitse olla hienoa harrastusta, mikä maksaa. Toisekseen siellä on hyödynnetty kaikki vuoden ajat, eli vuoden ajan mukaan voidaan lasta motivoida, että mikä se voi aina silloin olla. Kesällä voi kiipeillä, talvella voi luistella, syksyllä voi vaikka, jos ei pääse ulos, niin kuntonyrkkeillä. Sitäkin voi tehdä kotona. Että näitä vinkkejä voi käyttää. Ja sitten meillä on MOVE-treeniesitteet, mitkä on värikuvina, mitä voidaan sitten antaa myös kotiin ihan. Ja siellä on joka lihasvoima kehoon omalla painolla, lihasvoimaa kuntosalilla, liikkuvuutta ylävartaloon, liikkuvuutta alavartaloon ja nämä MOVE-kestävyysvinkit. Niin nämä on tosi hyvät esitteet, mitä me käytetään myös sit siinä, että voidaan antaa lapselle ja perheelle kotiin. Lisäksi ollaan koottu sitten yhdelle A4:lle tämmöiset erilaiset MOVEen liittyviä nettisivuja, joita voi hyödyntää sen perheen mielenkiintojen perusteella. Eli hyödynnetään paljon jo valmista materiaalia, mitä ollaan tehty. Ja ei ole tarkoituksena, että koko nettisivu tämmöistä listaa välttämättä perheelle jaetaan, vaan voidaan sieltä nostaa muutamia nettisivuja, että otahan puhelin esiin ja laita tämä ylös ja katso, mitä löydät sitten, kun sulla on aikaa esimerkiksi kotona. Ja toki myöskin materiaalit on semmoisia, että lapsi ja nuori pystyy myös käydä näitä itse katsomassa. Sitten esittelemme tämmöisen liikun lähetemallin. Eli meillä Kouvolassa on kaikille kuntalaisille tämmöinen avoin ja maksuton neuvontapalvelu, jossa muun muassa tuetaan niin kuin liikunnan aloittamista ja pyritään niin kuin ohjaamaan semmoiseen liikunnalliseen tai aktiiviseen elämäntapaan. Ja lapsilla ja nuorilla on oma tämmöinen työntekijä, eli liikuntaneuvoja. Meillä on potilastietojärjestelmä vaihtunut, eli ollaan tehty nyt reilun vuoden LifeCareissa kirjaamista ja tällä hetkellä näillä liikuntaneuvojilla ei ole käyttöoikeuksia tänne LifeCareiin, kun taas sitten vanhassa Effikassa myöskin nämä liikuntaneuvojat pystyi niin kuin kirjaamaan siihen samaan palveluun, mutta tämä asia on selvityksen alla. Tällä hetkellä me toimitaan Kouvolassa niin, että lähettävä taho, esimerkiksi tässä tapauksessa kouluterveydenhuolto, laittaa lähetteen turvasähköpostilla suoraan tälle liikuntaneuvojalle, kun asiasta ollaan niin kuin perheen kanssa sovittu. Ja tähän turvasähköpostiin kirjataan lyhkäisesti tämän asiakkaan, eli tämän nuoren lapsen perheen yhteystiedot, tulosyy siihen sekä sitten jos on jotakin tämmöisiä liikkumiseen vaikeuttavia niin kuin sairauksia. Ja
liikuntaneuvoja ottaa sitten tähän perheeseen yhteyttä ja varaa heille ajan. Ja useimmiten näitä neuvontakäyntejä on noin se 2-3 ja kestoltaan 45 minuuttia. Ja tämä koko prosessi voi kestää sen pari kuukautta tai sitten siihen voi mennä jopa se vuosi. Että se oikeastaan rakennetaan sen lapsen ja nuoren ja perheen tarpeiden mukaisesti. Tämä liikuntaneuvojan neuvonta sisältää muun muassa sitä lähtötilanteen kartoitusta, terveys- ja liikuntatietoutta, esitellään näitä Kouvolassa olevia liikuntamahdollisuuksia, lähdetään vaikka kokeilemaan yhdessä jotakin niistä. Sitten se on tämmöistä henkilökohtaista liikuntasuunnitelmaa ja toki ne tekee myös yhteistyötä esimerkiksi ravitsemusterapeutin tai fysioterapeutin kanssa. Ja seuraavassa diassa, jos diat vaan näkyy, niin on siis nostettu vain kuvana tämmöinen prosessikuvaus vielä tästä asiakkaan ohjauksesta niin kuin liikun lähetteellä. Mutta kouluterveydenhuollossa se menee siis tämän turvasähköpostin kautta meillä tällä hetkellä. No miten näitä MOVE-tuloksia voidaan sitten hyödyntää yhteisöllisessä oppilashuoltoryhmässä, kun nämä tulokset on käytössä, niin terveydenhoitajahan ei yksin todellakaan voi tehdä mitään, vaan hänen täytyy tehdä myös yhteistyötä ja osallistua mahdollisuuksien mukaan siihen koulun sisäiseen suunnitteluun. Ja Mansikkamäen koululla esimerkiksi on tämmöistä välituntitoimintaa, välineitä vuokrataan oppilaille, sählymailaa, palloja. Välituntiliikuttajia on 6. luokan oppilaista koottu ja yläasteella on liikuntavälkkiä ja mahdollisuus silloin liikkua. Sitten käytetään hyväksi myös 3. sektorin toteuttajia, eli liikuntakerhot sekä ala- että yläkoululaisille. Sitten vanhempain illoissa voidaan hyödyntää näitä luokkayhteenvetoja, että sieltä vanhemmatkin voivat nähdä, että ahaa, miten tässä minun lapseni luokassa liikunta toteutuu. Ja sitten tietysti nämä just luokkakohtaiset kilpailut, mistä oli puhettakin, ja tunnerushaasteet, tai Mansikkamäen koululla oli Mansikkamaraton, eli oli mahdollisuus käydä vaikka kesken tunnin juoksemassa koulu ympäri ja saada siitä